Niin, talvikausi on ohi ja nyt on hyvä sauma parantaa laskuasentoa ja olla valmiina sitä myöten kesäkauteen. Tuo noin. Noin. Mäkihyppy on suoritus, jossa jokaisen osa-alueen onnistuminen vaikuttaa seuraavaan osa-alueeseen suoraan. Vääränlaista laskuasennosta ei pääse mihinkään, ei ainakaan oikeaan suuntaan. Menevä laskuasento on kaiken A ja O. Selkä olisi mahdollisimman suorana ja painopiste sopiva edessä. Eli menollaan. Sitten siihen haasteeseen. 30 päivää venytellään tai putkirullataan kroppa lihasta kuntoon 20 minuuttia päivässä vähintään. Otan laskuasennosta kuva nyt. Pistä someen. Häsätäägillä. On menollaan. Ja laitetaan laskuasento kuntoon kesän varten. Pääpaino alueena tietenkin lonkan seutu, lantion seutu, alaselkä, jalat, takareidet, pohkeet, nilkat, etureidet, koko paketti. 20 minuuttia päivässä. 30 päivää. Katsotaan miten homma muuttuu.